Se on hieno. No tuo ampuminen merkattiin paukkuärtysäksi, koska se niin kuin, sitten kiihtyi se haukkuminen vielä toisella paukulla. Mutta sehän on plussan puolella se ärtysäkin. Voi olla, että se tilanne nyt oli vaan semmoinen tänä päivänä. Siihen piti sitten haukkumalla reagoida. Luokset päästävyydessä ei mitään ongelmia. Hyvän tahtoinen luokset päästävää olla kaikissa tilanteissa. Kovuus, muistipuoli vähän huonompi. Ei hirveästi jäänyt harmittelemaan näitä ikävyyksiä, mitä täällä aiheutettiin. Se on kohtuullisen kova. Sitten koulutuksessa saisi olla pehmeämpikin varmaan, mutta hyvältä se näytti. Temperamentti, oikea-aikainen, oikeasuuntainen huomiokyky. Ihan puhtaan vilkkaan koiran tavoin se reagoi asioihin just oikeaan suuntaan oikealla tavalla ja saman tien sopeutuu erilaisiin tilanteisiin. Hermorakenne, niin ihan terveet hermot, ykkösen hermot, että ehkä se just se, että sitten sen verran kuormittu kuitenkin tänä päivänä, että sitten siihen ampumiseenkin piti silleen haukkumalla reagoida. Tai no se on nyt tottiksessa Joo. Mutta ihan niin kuin, omilla jaloillaan ei mitään ongelmia suoriutumisessa sillä ole. Taisteluhalu, leukojen ja lihasten käyttö oikein kivan tuntusta. Samoin sitten kelkkaa vastaan, pelkoonsa vastaan taisteleminen hyvää. Ja pimeässäkin liikkeelle lähtö. Sitä aina katsotaan, että siinä tarvitaan sitä taisteluhalua, että sieltä lähdetään pimeässä huoneessa liikkeelle. Niin ihan suureasti riittää näillä näytöillä se taisteluhalu. Puolustushalu kanssa. Vaikka siinä nyt ei semmoista niinku räkähammaskalustoa ollut näytillä, niin se pysyy kyllä tiukasti siinä teidän välissä. Niin kyllä se silloin tämä kohtuullinen hillitty on. Ja saman tien laskee siinä se vire, kun hyökkääjä lopettaa hommailunsa. Terävyys seinällä, tuleeko sitä aggressiivinen ihmistä vastaan? No ei tule. Mutta kyllä se siinä niin kuin vastasi semmoisella siistillä tavalla, että kun tuli näkyviin, lähti hyökkäämään, niin se vastasi koko ajan. Huomio oli kiinnittynyt siihen hyökkääjään, mutta ei siinäkään semmoista niin kuin aggressiivisuutta tullut. Ei silloin mitään tarvetta tai halua kuitenkaan niin kuin ihmistä vastaan silleen aggressiolla nousta. Ja siinäkin saman tien, kun loppujen se oli ystävällinen. Se on tuo pieni ilman jäljellä jäävä hyökkäämään. Sitten sokerina pohjalla on toimintakyky. Niin kyllä me katsottiin, että aika mallikkaasti kaikissa. Kelkkahan meni ihan silleen, että hyvä kun kerkisi niin huomata, kun se oli jo siellä. Ja samoin pimeässä niin se järjestelmällisesti lähti sinne ehtimään jopa sinne pimeeseenkään. Me keritty oikein niin mitään apuja sille antaa omalla liikkumisella tai muulla. Että se tuli suoraan sinne pimeeseen ja haki sinut omiin toimiin sieltä. Niin kyllä se hyvään nousee. Varsinkin kun se toimi kaikissa näissä muissakin osioissa, niin hyvin silleen määrätietoisesti ja omiin jaloin. Pisteitä tuli aikamoisesti, tuli yhteensä +0,5 vaan ja yhteensä 213. Okei, Se on aika hyvin. Joo. Hyvin suoritettu. Joo. Kyllä. Kiitoksia. Joo, ja Tarjan kanssa saattaa sitten puhellakin siitä, vähän siitä suojeluharrastusasiasta. Joo, se oli. Ei se ollenkaan näytä niin hassunoita laisinkaan. Ei, se on. Se on minun ensimmäinen tämmöinen harrastuskoira ja minä olen kyllä siihen tosi tyytyväinen. Joo, kyllä. Sen kanssa on helppoa olla paikassa. Saa tiettyä terveenä vaan. Sepä se. Niin. Sepä se. Joo. Hieno tyttö olet.